Eli mä olen Jakke Lehtonen. Mä olen tehnyt koirien ruokintaa ja ravitsemus nyt ammatikseni toistakymmentä vuotta. Alun perin mä sain ensimmäisen kosketuksen siihen, että ravinnolla on jotain merkitys koirien terveyteen. Niin, mitä mä olin hiukan toisella kymmenellä. Meillä oli Sakemanni, Saksan paimenkoira. Ja kuinka yllättävää, sillä oli furunkuloosi, eli varpaiden välikukki. Se söi sen aikas kuivamuonaa, joka oli tasoltaan vähän samanlaista kuin luppa nykyään. Se siirrettiin pelkästään naudan kurkun päälle. Itse asiassa raakaruoka, mikä on menettänyt suosiotaan viime aikoina, ja sinänsä ihan turhaa, ei se mitään ykkösruokaa ole. Mutta se on monelle koiralle, ne tykkää sen mausta, se antaa vastusta hampaille, se ei ole ihan niin hienoa kuin kalkkunat ja muut. Siirrettiin kuitenkin naudan kurkun päälle, jonkun ajan kuluttua ne varpaat tuli parempaan kuntoon, totta kai se vaatii ulkostakin hoitoa, mutta ravinto vaikutti siihen ihan täysin. Sitten oli yksi seuraus, jota siihen aikaan mietittiin, että se liittyy joko furunkuloosiin, tai se on kapia, tai se on jotain muuta. Tuo valomerkki oli muuten vaan valoautomatiikka, eikä suinkaan sitä, että me lähdetään pois täältä. Silloin kaljuuntui silmäympärykset, mikä oli Sakemanneella kohtuullisen poikkeuksellista. Silloin ei ymmärretty, että mikä se on, ja niitä rasvailtiin, eikä siihen saatu koskaan karvaa kasvamaan. Tänä päivänä me tiedetään, että se johtui sinkin puutteesta, koska lihasta ei sinkkiä saa. Mutta ei silloin kukaan tiennyt, että tarvitsisi jotain lisiä laittaa. Ylipäätään koko koirien ravitsemus ja tietämys siitä on kehittynyt viimeisen 10-15 vuoden aikana. Eli kyllähän tässä niin kuin eräällä tapaa te olette kiinnostuneet omalla tavallaan uudesta asiasta, mikä on hiukan, en mä tiedä, onko se hauskaa vai surullista vai vähän kumpaakin, koska mikään ei ole niin arkipäivästä kuin koirien ruokkiminen ja koirien syöminen. Ja koirat syö ihan samasta syystä kuin mekin, eli ne jää henkiin, ne pystyy elämään, ne jaksaa tehdä töitä. Ei sen kummallisemmasta ole kysymys. Osa ei ehkä tiedä katiskaa osoitteella www.katiska.info. Se on sikin sokin sillisalattiin oleva saitti koirien ravitsemuksessa. Siellä myydään maksullisia luentoja koirien ruokinnassa, siellä on jonkun verran paljon myös vapaata ilmastietoa, se on artikkelipankki. Se on valitettavasti tosiaan sillisalaatti. Se on sivusto, mitä mä rupesin aikanaan tekemään itse tuekseni omalle oppimiselle, niin kun mä rupesin selvittämään koirien ravitsemusta, sen merkitystä. Sen jälkeen se on laajentunut, kehittynyt, siellä on vanhaa tietoa. Esimerkiksi jos te lähdette etsimään, niin te löydätte tasan tarkkaan katiskasta väitteen, että koira saa D-vitamiinia auringosta. Silloin kun katiska alkoi 90-luvun alussa tai sen edeltäjä, niin silloin se oli faktatieto. Me tiedettiin, että koirat saa auringosta D-vitamiinia. Me tiedettiin, että kissat saa D-vitamiinia nuolemalla turkkia. Tänä päivänä me tiedetään tutkitusti, että koirat ei saa D-vitamiinia auringosta eikä ne kissakkaan. Se on pakko saada pillerinä tai ruuasta. Maailma kehittyy, asiat muuttuu. Valitettavasti melkoinen osa siitä tiedosta, mikä meillä on koirien ruokinnassa, niin on vanhaa uskomusperäistä asiaa. Sen takia, kun isoäidillä ja isoisälläkin vanha mettäkoira, kyllä se jaksoi eli 10-vuotiaaksi. Se, että kuin hyvin se eli, niin on ihan toinen juttu. Itse varsinainen oppi, mikä sai mut, tai mikä kannusti mut oppimaan, selvittämään ja opiskelemaan. Siis mä oon mennyt koirien ravitsemusta läpi kaiken, mitä saa. Mennyt läpi käytännössä sen, mitä ihmisten ravitsemustieteestä opetetaan, oli greyhoundit. Siinä vaiheessa, kun mä halusin tietää, että miksi niitä rupeaa kramppaamaan, minkä takia hiilihydraattitankkaus ei auta. Se oli semmoinen päättymätön tie ja sillä tiellä ollaan. Toi kuva on pelkästään kiinnittämään huomioon, koska mä en näe mitään järkeä pistää tuohon osioon kuvaa pärstästäni, koska mä seison tässä. Tämä on muuten irlantilainen tapa syöttää luita. Toimii Suomessakin, jos mietitään, millainen kesä oli viime vuonna ja syksy. Ripustakaa ne luut ylös. Silloin ei ole, jos siis pystytte asumaan talossa, silloin ei mennä multaiseksi ja saviseksi ja kaikkea muuta. Me ei voida mennä koko koirien ruokintaa läpi, eikä välttämättä ole tarpeenkaan. Se, että jos te haluatte ehdottomasti opiskella syvemmin koirien ravitsemusta, mitä tekee eri vitamiinit ja niin poispäin, niin siihen löytyy toinen aika ja toinen paikka. Mennään tänään jonkun verran läpi hiukan, siis mä lupaan, varttitunti maksimissaan. Mennään ravitsemuksen teoriaa läpi. Suurin osa teistä varmasti tietääkin ne asiat jo.
Nimittäin ne on menty koulussa ihmisten puolet läpi. Koira on nisäkäs siinä kuin ihminenkin, samat asiat pätee. Mutta määrätyt asiat ei ole koirilla ihan samalla tapaa kuin ihmisillä. Mutta mun on ihan turha puhua, että koiran tarvitsisi saada lihasta niin ja niin paljon proteiinia, jos te ette kaikki tiedä, mihin niitä proteiineja tarvitaan. Tai mun on ihan turha sanoa, että vanha uskomus, että luusta saa kaikkea pidä paikkaansa, jos te ette tiedä, mikä ero on kalsiumilla ja proteiinilla. Me mennään hiukan läpi sitä käytännön toteuttamista, eli miten se ruokakippo koostetaan, koska senhän te todennäköisesti haluatte tietää. Mitä laittaa siihen ruokakippoon niin, että se koira voi hyvin ja hiukan vielä paremmin. Lisiin me mennään hiukan läpi sen suhteen, millä me saadaan boostattu, me saadaan tasapainotettu sitä ruokaa. Sulkumerkki alkaa. Ruoassa ei ole mitään tasapainoa. Jos te menette läpi nettisaitteja ja juttuja, niin niissä jokaisessa puhutaan, että kuin tasapainosta se ruoan täytyy olla. Ei se pidä paikkaa, se ei ruoalla ole tasapainoa. Joku vanha koira voi tarvita enemmän proteiineja ja vähemmän rasvaa, että se lihakset ei häviä, mutta se ei myöskään liho. Sen sijaan taas Norjan harmaa työaikana tarvitsee huomattavan paljon enemmän rasvaa kuin proteiiniä, koska se tekee raskasta työtä. Ei ole mitään tasapainoa. On ainoastaan ruokintaa, joka täyttää sen koiran sen hetkiset tarpeet. Mennään niitä hiukan läpitte lyhyesti. Mennään päälisät läpitte. Sen jälkeen, kun ollaan saatu kahlattu tämä itse, no minkä takia mä leikin hipsujen kanssa, kun mä sanoin, että tämä asia osuu, siis asiastahan on kysymys. Niin sen jälkeen te saatte avata sanasen arkkunne, koska suurimmalla osalla teistä on jonkunnäköinen ongelma, kysymysmerkki, tai mitä ihan tarkkaan tiedä, mennään niitä asioita läpi. Periaatteessa kahlataan tämä asia läpi 2 tunnissa, 3 tuntiin tämä on varattu. Täällä on ainakin pari, ketkä on ollut mun asiakkaitani, tietävät sen, että jos mä sanon, että tämä homma kestää tunnin, niin se kestää 1,5 tuntia. Osaltaan se johtuu myös siitä, että mä olen erittäin pätevä eksymään off-topikkiin, mutta se on taas oma juttus.